Hampaamme jo juotus on kaami ainakin syöty. Ja vähän on sarjalla. Etsiä koira. Haltii. Joku lähetään lenkille. Missä se? Täällä venytellään. Pitäisi lähteä ulos kävelemään. Pimiä on näin aamusella ja kylmää. Pakkasta noin 20 astetta mittarin mukaan ja puhelin saattaa tässä hyytyä kohta. Täällä kyllä paljon jää mittään, mutta mitäpä se haittaa. Hiljainen on tämä kylätie kyllä. Vähän näkyy valoja vaan ja pakkanen narisee kengän pois. Uhuh. Joo, kyllä täällä on aika kylmää. Minun mielestä ihan liian kylmä kyllä. Minäkin olen Lapista kotoisin ja miten siltä tulee enää pakkasen kestävän. Eli kyllä tämmönen pakkanen kyllä suoraan sanoen vituttaa. Ei tällä oikein jaksa ulkoilla. Ei vielä palele, mutta varmaan kohta palelisi. No niin, nyt on vähän valoa jo. Mutta hiljennän kyllä tien vieläkin. Alkaa tää aamulenkki olla päätöksessä ja tulin takaisin tänne omalle pihalle. Mitä se halti vielä tätä löytää? Ikkun taas näitä jäämöykkyä tuonne varpaiden väliin tullut, niin se niitä aina pysähtyy välissä kaivelemaan. Mutta haluatko mennä? Tuu. Hmm, 2,5 kilometriä. Ei huono. Sydänkin lyö näköjään edelleen. Hmm, mitä se haluat? Hmm, niin. Ei ollut kyllä raksua, ei ensimmäistäkään nyt. Haluatko mennä ulos siellä? Tänne. No niin, sinne jos mentäis, niin olisi hyvä. No niin, halti meni tänne terassille sitten omalle alueelle. Sitten takaisin keittiön pöydän ääreen ja kahville. Kahvi lämmittää mukavasti. No, sinun vuokaan ei sitten sopinutkaan koko luo. No, kyllä kannastakin tulee sitten. Komeen värisiä voi. No suolakin loppu kesken. No, vedän sitten tuon kuvan tuollaisella oliivilla, niin eivät pala ihan kuroksi. Ja uunissa 180 asteessa 1,5 tuntia sitten. Tässä se koira puhailee. Nyt ottaa tämän makuun. Linnut laulaa. Kevät syvä taitaa tulla tuolta vähitellen. Auto on kyllä liikaa, pitäis käyttää pesussa. Mutta jos tuolta vähän polttaa puita, niin saat se laittaa tuosta takkaan tuolta. Sillä joku laulaa. Ja onhan tää luminen metsä aika mukavan näkyystä. Ja onko sitten koko pihaakin? Onhan täällä puita. Aina on kallistuneetkin nää pinot, mutta halakoja on paljon. Tää polttaa monta vesällistä ja lämmittää tuolla. Onpa mennyt tämä alako rinki tai miksi tämä niin on vähän jo rikki. Tässä on tämä uusi tuo korjata.
koira syönyt tuosta tuon tämän kohdan pentuna. Aurinko paistaa jo tuonne puiden latvaan. Näytää tuolla kaunis pakkaspäivä. No mitä salti puhuu täällä? Tassua nuoleskelee vähän. Alkaa olla paistus vissiin valmis. Tuoksuu hyvälle tämä tässä. Mitäs se näyttää? Kuuma. Näyttää ihan punajuurilta. Aurinko paistaa jo tänne sisälle ja laitanpa takkaan tulet. Mukavasti lämmittää. Siinä on koira vahdissa. Meidän vahtikoira. Humisi. Aurinko paistaa takkaan. Se on niin kuin aurinkolämpitystakka. Tässä lueskelen kirjaa ja vahdin tuota takkaakin, että se palaa hyvin. Tämmöistä laiskaa loppiasta. Koira oli jo vallannut tämä meidän nojatuoli. Aurinko paistaa. Aurinkoinen sää tuolla ulkona, mutta tosi kylmä. Puunaajuri paistuu edelleen tuossa vielä jäähtymässä siellä. Mutta mitä sitä muuta kysyä? Tämmöistä tortillaa nyt sitten tässä kohta lämmittelee itselleen. Siellä nyt on yhtä kaurahernettä ja mitä kaikkea siellä onkaan. On vähän tulista ja vähän. Ja tortilla lämpiää hyvin tämmöisellä pannulla sitten. Eikä missään nimessä rasvaa, vaan kuuma pannu. Pari minuuttia monen puolin jo. On herkullinen lämmin ruoka sitten. Pikkasen kärähti, mutta ei tuo vielä tai haiteta. Meillä on täällä tämmönen Lego-projekti, eli mitä nyt on löytynyt kaiken näköisiä näitä erilaisia Lego-hahmoja ja tällä tavalla, ja niitä nyt sitten kaupitellaan vähän tuttaville ja muille siinä. Toivottavasti joku voi löytää näistä sitten lapsilleen. Kemiaa. Niin, mulla on täällä vielä tämmönen vanha mäkki, niin kuin varmaan jo tiedättekin. Ja nyt ehkä mä tänään siitä yritän saada sitä käynnistettyä. Mä sain sen tuolta Snapchatin kautta vähän huijattu, millä tavalla sitä voisi elvyttää. Mä teen siitä sitten oman videon erikseen, jos minä saan vaikka tämän vielä toimimaan. No nyt on nuo juuret paistettu ja viivaloitettu. Tämä pitäisi laittaa sitten vielä vuorokaudeksi marinaadiin, semmoinen savuaromi marinaadiin. Elikkä huomenna ehkä tietää sitten, miltä tämä sitten maistuu. On ollut kyllä sellainen mukava lepposa loppiainen. Lepposa loppiainen se vähän passaakin aika hyvin. Ei sen kummemmin. Jaha, sieltä kuuluu vähän tämmöistä jurinaa, elikkä nyt aletaan siivoamaan. Imurin ääntä kohta kuuluu. Nyt ei tällä videolla. Takassa on jo muutama pesellinen poltettu ja on siellä jäljellä tämmöinen todella kuuma hieno hiilos. Mutta ei nyt ole kyllä mitään makkaraa paistettavaksi. Ei sitä joka kerta tarvikaan. Ja tämä loppuhiilos pitää tässä vielä polttaa pois ennen kuin laitetaan peltiä kiinni. Muuten tulee häkää. Kun levittelen tähän arinalle sen siinä, niin se palaa siinä pois. Vähän monta ja on niitä tosi kuuma. Sitten yritellään tässä vähän harjata koiraa. Vähän tuosta raksua, niin se on vähän paremmin paikallaan. No. Altista lähtee paljon karkkia. Tämä näyttää niitä jääväkin jonkun verran. No nyt me tähän venettyneen puolelle. No niin. Ja taas pitäisi haltiin kanssa lähteä lenkille, vai miten? Pakkasta siellä on vieläkin, mutta mitäpä se haittaa. Ja iltapäivän kävely on sitten täällä metsänpolulla. Täällä on jonkun verran lunta ja nyt ei ole enää pakkasta ja
valoisa ainakin siihen aamukävelyyn verrattuna. Näkee siihen. Koiralla ei ole kyllä koskaan mihinkään kiirettä täällä. Se pysähtyy nuuskimaan pitkäksikin aikaa ja merkkailee sitten kaikki paikat. Mitähän se sillä merkillä tarkoittaakaan. Halti kävi täällä. Lunta on vähän koiran niskaan tippunut. Joo. Mutta on täällä metässä semmoisia taiteellisiakin persoonia liikkeellä. Täällä on oman puumerkkinsä jättänyt tänne yhteen kiveen joku yläläinen. Ja jotain tuosta se on vähän naurattanut. Vai on kyllä sama? Metsäihmisiä täällä elää. Joo, mutta kyllä tässäkin saa tämmöisen kuuraparran kerättyä edelleen ihan mukavasti. Sitten tätä polkua tuonne harjun päälle ja siellä sitten takaisin kotiin päin. Täällä on mennyt muitakin jälkiä on kovasti. Jäniksen jälkiä enimmäkseen tässä. No niin, täällä olisi tällainen matkailmiehelle pöytäkin. Mutta tämä ei ole näköjään ihan vapaana. Täällä ei saa tavarata. Taukopöytä siinä. Ohoja, tässä meinaa melkein hiki tulla, kun kävelee tässä. Aika reipasta kävelyä koiran kanssa, vaikka välissä tulee pysähdeltyä pidemmäksi käydäksi. Mutta ei tässä kerkeä paleltuakaan nyt. Palella. Kuka tänne nyt paleltuu? Ei kukaan. Ohoja. Aika hienolta näyttää. On täällä harjun päällä nyt. Tuli hiki. Tuolla kaukaa näkyy nyt tuota. Saanko mä zoomattua tuota? Ai ei tule. Sillä on ekokimin riihmällä tuossa. Piiput näkyy tuolla kaikki kolme kappaletta. Haltia ei paljon kiinnosta. Mm-hmm. Ja lenkin jälkeen näyttää aika lailla samanlaiselta kuin tuota aamulenkin jälkeen. Kuuraparta ja ihan hyvin on saanut liikuntaa ainakin. Joo, ja vielä tämmönen viimeinen kävely täällä tälle illalle. Edelleen täällä ulkona on pakkasta, mutta on huomattavasti lauttunut kyllä aamun pakkasista. Että. Mutta kiva, jos jaksoittaa katsoa tämän mun My Day-videon täällä. Aika pitkä tästä taisi tulla, mutta eipä tässä mitään. Videon jatkuu sitten seuraavassa videossa jollain muulla aiheella. En tiedä vielä millä. Kiitos kun seuraatte.